Siinä tosiaan näkyy tuomaripalautetta, mitä sain kisoista, ja pakko myöntää, että motivoi aika perkeleesti tulevaisuutta varten. Tuli kumminkaan on mitään syytä niin kuin turhaa alkaa kehumaan tai mitään, ja sitten tietysti palaute, mitä kanssakilpailija tuli kanssa ja sitten toi päälle niin kuin siellä, niin kyllä se on hyvä ja motivoitunut fiilis on sitten lähteä seuraavia kisoja kohti sitten aikanaan tietysti. Pre-workout, ateria, riisikakkuja, banaani, hilloa, ripaus maapähkinävoita ja sitten tietysti PTV-lapsin herra isolaatti. Prode-lähteenä tosi hyvä setti. Suosittelen yhtä banaania. Mä oon koittanut kahdella ja sit tulee liian banaanista. Ja sit tietysti jos vetäis tän puoli tuntia tuntien treeniä, niin sit ehkä jättäisin maapähkinävoi pois, että rasva hidasta imeytymistä. Mutta mä yleensä syön noin puolitoista tuntien treeniä, niin silloin pikkusen rasvaa on myös ihan fine. Ja kyllä, kuten poskista huomaa, niin muutama pizza on saattanut tässä mennä kisojen jälkeen. Ja kuten videon tittelistä näkyy, niin tänään agendana olisi tosiaan lähteä Markku Pullin kanssa treenille. Tai me ollaan Markun kanssa nyt hommia tehty joku viitisen kuukautta nopealla matikalla yhdessä. Eli meikäläinen valmentanut tosiaan Markkua ja aika hemmeten kova muutos ollaan saatu aikaiseksi. Tämä yhteistreeni on pitänyt jo pidempään tässä tehdä, mutta kun mulla on ollut toi pro-kartti tavoite tuossa ja siihen on kaikki niinku fokus ollut aika laseroitunut, niin kaikki tämmöiset niinku pienet jutut, sivujutut, niin mulla ei ole varittanut fokusta näihin ja mä oon vähän niinku siirrellyt näitä. Niin nyt on kiva, kun nyt löytyy taas mentaalista kapasiteettia sitten vähän tehdä muitakin juttuja. Ja nyt on muutenkin ehkä hyvä aika, että jos jengillä on jotain videoideoita tai tietty juttu, mitä haluatte nähdä, niin totta kai saa ehdottaa tässä kohti, niitä on jopa mahdollista toteuttaa, niin antaa palaa ihmeessä. Mutta nyt aletaan tähän pyörimään itse asiassa Markun muodonmuutos. Tähän asti me ei ole vielä siis valmiita, vaan tähän asti ollaan saatu tämmöinen murmuus aikaiseksi, on aika perhanen kova. Laitetaan pyörimään ja lähdetään sitten tapaamaan Markkua. Hyvää päivää. Terve, hauska nähdä. Myös. Lähdetään treenaamaan. Lähdetään. Me ei oltu päätetty, mitä me treenataan, niin mulla olisi niin kuin ohjelmassa ainakin rintaa. Onko sulle ok? Itse asiassa mulla alkaisi kierto uudestaan, eli rinta, olkapää olisi meitsi. Okei, se kävisi. Tehdään semmoinen, niin se on hyvä setti sopivasti. Joo. Lähdetään tykkää. Onko se on vielä? Tesla-mies. Kyllä, kyllä. Tää on vähän niin kuin mieroista, että sit kun saatat Tesla, niin sitten ei halua vaihtaa. Ai hemmetti. Musta tuntuu, että teidän pitää kohta tuotannossa alkaa tekemään joku semmoinen uusi angle, että saattaa se joku kauhean salityyppi tai jotain tämmöistä. Niin, itse asiassa mä just juttelin duunissa, niin sit kun tuli puheeksi toi meitsi kondis, niin olisi, että nyt käsikirjoittelevaa tietoa, että nyt vaan helvetisti lisää saunakohtaisia, nyt on pitkään aikaa ollut. Mutta saa nähdä, mitä sieltä sit tulee, että päätyykö Joonatan sit taas käyttää jotain tai treenaamaan. Mutta aika perkeleen kova muodonmuutos tehty. Mun näkökulmasta siis me saadaan vielä hyvin paljon tehtyä, eli koska meillä ei ollut minkäänlaista vaikeuksia niin kuin vieläkään, että hyvinkin niin kuin helposti saadaan. Tietysti vielä haluttiin vähän kiristää, mutta sitten pystytään lähtemään ja oikeasti fokusoimaan siihen puhtaaseen lihaskasvuun. Joo. Niin sitten varsinkin saadaan toki aika erinäköinen ukko vielä sitäkin kautta sit pitkässä juoksussa aikaiseksi. Niin. On se aika jännittävää miettiä silleen, että nyt jo tuntuu siltä, että on kondis niin kuin tosi kova. Ja sitten kun ei ole ikinä niin kuin käytännössä tullut vedetty itseasiassa niin kuin näin kovaan kuntoon, niin on kyllä makea matka ollut. Se on niin kuin yllättävän helposti mennyt. Et ei ole tavallista niin kuin kauheasti päivärutiineista tarvinnut muuttaa. Safkatkin on ollut sellaisia, että on tosissaan saanut syödä ja on pystynyt kuitenkin käydä reissussa ottaa vapaammin, niin on kyllä oikeasti kyllä tosi chillisti mennyt niin kuin tähän asti ainakin. Että. Tämäkin on silleen mielenkiintoinen projekti, että kun äijähän tosiaan on niin kuin silleen semi-vegaani. En se ole liha eikä maitotuotteita tällä hetkellä. Niin sekin on mulle silleen tietysti harvinaisempi, että mulla ei hirveästi asiakkaat ole, jotka ei syö lihaa. Siitä on kuullut palautetta, että silleen kasvissyöden ei onnistu. Aika hiljasta oli, mutta sit nyt kun on pikkuhiljaa tullut, niin sitten että kai tässä voi olla jotain kyllä, perää. Kyllä, kyllä. Mutta laitetaanko reenaa vähän rintaa ja olkapäitä? Lähdetään. Hei Sampsa, sä oot kiristynyt viime näkemästä. Mä oon vaihtunut. Sä näytät paljon paremmalta. Kiitos paljon. Sinä näytät myös hyvältä.
kauhea körmy täällä. What's up? What up? Tässä oltiin Markun kanssa reenaamassa. Mä huomasin, että mäkin tulin reenaa, mutta en teidän kanssa. Valitettavasti. Me voidaan kyllä mennä joskus kanssa reenaamaan. Harmin noin iso jukko näkee livenä. Mutta ei, sovitaan joku reeni käydä joku päivä. Sovitaan, ehdottomasti. Hyvä reeni. Hei, kiitos reenistä. Kiitos sulle. Palauttavat. Yhin tämän Markulle, että sininen monsteri on niin kuin ehkä about parasta. Tämä on ollut suosikki, mutta ei saa muualta. Niin... Löydettiin kaapista, oli pakko. Makutesti. Haju on vähän sellainen Gatoradein tyyppinen. Ehkä vähän joo. On muuten ihan helvetin hyvää. Oikeesti. Tässä on etäisesti vähän semmonen tosi tosi kylmä sinisen Gatoradein semmonen niinku maku. Ja sehän on tuntuvasti hyvä maku. Näin on. Mitäs muuten reenit sujunut? Nyt on sujunut hyvin. Ja meillä oli hyvä reeni tässä äsken. Aika pitkään tässä on tullut temppeli hiottua, mutta hyvin on mennyt ja edelleen on niinku hyvä fiilis. No niin, katsotaas Markun kondis. Se on kyllä kiristynyt taas lisää viime tsekistä. Kyllä vähän siellä on vielä. Se alkaa näyttää ihan niinku Roinatanilta. Uisoutuna. Kyllä me susta kehonrakentaja saadaan. Mä toivon, että jos tulisi joululahjaksi joskus sixpackiin, niin kyllä se alkaa olemaan siellä pikkuhiljaa. Se alkaa, alkaa hyvältä näyttää. Todellakin. Ja hei, kiitos äijälle vielä ihan super paljon tätä meikäläisen kuntoa vetämisestä. Ilo on minun puoleni ja lähdetään kuule tekemään tästä vielä seuraavaa versiota sitten. Ja saadaan sitten taas seuraava before and after sitten joskus. Todellakin. Mä oon ikuisesti kiitollinen äijälle, niin arvostan. Jes, palata. What the fuck? Mitä siellä teet? Nyt oli poika kyllä aika säälittävä suoritus. Etkö ton pidemmällä jaksanut tulla? Ei aina voi jaksaa. Deal with it. Vai vittu. Joudun tässä vastoin videoperinteitä käymään suihkussa saunan sijaan, koska lähdetään tässä Miken kanssa kuvaamaan podcastia vielä vähän ajan päästä. Nyt ei saunu valitettavasti, koska vielä on PTV Onlinein puolella työpäivää jäljellä. Täytyy siihen paneutua seuraavaksi. Veikkaan, että tänään ei varmaan tämän kummoisempaa asiaa ole, eli kiitos kovasti, jos jaksoit katsoa videon loppuun. Tykkää videosta, jos olet mukava ihminen, kommentoi alle mitä tahansa ja tilaa kanava, jos et ole vielä tilannut. Mitä nyt sanotaan? Jumairin bra. Melkein oikein. Nähdään seuraavassa.